Se on vaan mennyt. Yksi huomaa, että kun on mennyt semmosia kohtaisia Savotuomme, missä on jo itse hakannut auki ja tämä nuori polvi on mennyt tekemään harvennuksia sitten, niin se on vasta, että onko sitä aika vanhaa varmaan itse. Ja ainakin se, että mehtä kasvaa sitten. Tuusniemellä ollaan Pajusalmen entisellä puottopaikalla ja tähän on ajettu puuta ja tästä lähdetään sitten kohtapuoliin varmaan liikenteeseen. Ristelyn aikana puhutaan Varkopin historiasta ja tulevaisuudesta ja käydään hakemassa puukuorma tuolta Jäätsalon saaresta Juojärveltä. Koko ristelyhän kestää tässä kun lähdetään, niin se on semmoinen 6 tuntia. Riippuu miten lastaus onnistuu ja kaiken kaikkiaan. Ei kun vaan tervetuloa risteilylle ja turinoidaan matkalla. Heti kun ollaan lähdössä, niin heti tuulen puuska tuossa, mutta eipä siinä. Se on normisetti. Ei kun lähdetään liikenteeseen. Koneet käyntiin. Minä pistän vähän kirjanpitoa tuossa, että milloinkaan on lähdössä liikkeelle. Minä aina virallisesti osaan tästä se oikein, se tullut sellaisen satelliittiaika, se oikea aika. Koneet käyntiin. Vähän jo suuntaan antavaa tuossa. Tässä se hyvin kääntyy, kun tuuli jeesaa tässä peräelämän tuulla ja sitten lähdetään nokka kohti Jäätsalon saarta. Purjet tuuleen mennä, niin päästään vähän nopeammin varmaan. Tässä on semmonen työjako, kato tuossa heti kun Pekka on tuolla, se aina tässä matkan aikana siivoo nuo purut tuosta tuonne läjään, että pysyy tuo ruuma sitten puhtaana. Siitä tuossakin nuo mitä kertyy, se on yhdestä kuormasta tullut niin paljon, se on tullut aina kun pari kuutio ainakin tullut sitä irtoa kuorta siitä. Niin, tämä meikäläisen innostus tähän savotointiin, niin 6. luokalla koulussa opettaja rupesi mulle sanomaan, että jos jättäytyisit luokalle, niin saataisiin niitä numeroita vähän paremmaksi. Niin minä sitä en minä tarvi, kun minä lähden savottanne. Että minä en tarvi sen kummosempia numeroita. Vaan nyt jälkikättäytyy, kyllä eihän ne yhtään tuhmentaisi ne paremmat numerot. Mutta sitten ihan se kun tuolla Tuussumin korvassa, kun asuu Levalhaissa, niin eihän teillä muuta actionia oikeastaan ollut, kun mehtäkoneita ne jyräsi tuolla pitkin mehtiä. Ja niin, se on semmoinen meillä niinku pentuna, että se niinku mehtäkone, jos sattuu jyryys, niin sitähän mentiin perään juppasemaan sitten siellä ja katsottiin, kun isot koneet mylläs siellä ja tekivät hirmu hienoja syviä raiteita mehtään ja me oltiin hirmu innossaan sitten niistä. Koposen Martti, kun se on minun tätin mies, on sukulainen, niin se hommas niin kuin sen mehtäkoneen ensimmäisen silloin 76. Niin sitähän jo silloin oli hirmu innossaan, kun oli niin kuin tuttu mies ja sitten sillä vielä oma mehtäkone, niin siihen mukanahan sitä tuli paljon oltua kanssa, että se oli kyllä kanssa semmoinen niin kuin innostava juttu siinä. Martti Koponen on ja 45 syntynyt ja käynyt ammattikoulun viiliakonestajalinja ja sitten menin asevarikko 1 asesepäksi ja sitten velipoika oli kone 74 osti Porsche-patsin. Niin olin vapaa-aikana käynyt ajamassa aina sillä. Sitten se velipoika ajoi katon kautta ympäri ja särki selkänsä, niin minä kävin varikon päälliköltä kysymässä, että olisiko mitään mahdollista, jos minä lähtisin tuuroamaan, vähän kiirettä on. Se sanoi, että ei nämä rottelut minnekään ja tähän menee vuotta. Ja sille tielle minä jäin sitten. Osuuspuu perusti konttorin tänne Kuopioon ja rupesi puuhankintaan. Niin sitten lähdettiin velin kanssa tuonne Einerin luokse Pieremmälle Piakallon paikalle ja tehtiin semmoista Saarströmin Hannu entinen kone oli, niin siitä esikauppasopimus ja sitten tänne Kuopioon tulin ja osuuspankkiin tein laina-anomukset. Hartikainen oli vielä se pankinjohtajan nimi, niin maanantaina tehtiin se anomus ja keskiviikkona valtuuston kokous tai mikä hallitus. Soita sitten iltapäivällä, niin mä soitin, niin se rupesi, että ei kun se on niin nuori poika, että ei sulla ole valtuuksia, ei me anneta näillä perusteilla.
niin minä soitin Kopista sitten Einerille, että näin kävi, että me vaan se koneessa muu. Minä menen varikolle takaisin töihin. Einer sanoi, että virottele 1,5 tuntia siellä osuuspankin eissä. Tähän hyppää aatoja. Einer tuli ja sitten mentiin pankin johtajalle paljon nappia ja ensistäkseen on päivää, minkä te sitten makelle aina laina, kun nuori mies meinaa yrittää. Ei millään, kun se on niin vähän vakkuuksia. Niin Einar sanoi, että käypä sillä, että 8 vuoden tallentaa teidän konttoriin sen, minkä Make tarvii lainaa. Niin kynä rupesi piirtämään sillä kertaa. Ei tarvinnut ennen hallituksia eikä valtuuksia. Äiti tuli monta kertaa mieleen, kun niitä osuuspuulla oli 15-metrisiäkin pylväitä. Niitä piti tien varteen. Se oli vähän niin kuin kusijainen olisi vetänyt semmoista. Siitähän aika hyvin maksuvat siinä ja siitä pikkuhiljalla ja sitten mentiin takaisin veljen kanssa KY:hyn mentiin. Se veljen selkä ei ruvennut pelloamaan oikein ja minä niihin renkiin kanssa 2 nuorta poikkaa, niin minun hermot ei kestänyt ja minä vein paperin veljelle, että minä eroan pois siitä, että ei tästä tule mitään. Että just kun 2 koneita ajokoneita, että jos molemmat on metässä eikä ole remontti, niin silloin pärjätään. Mutta jos tuossa on remonttia, niin siitä ei tule mitään, että joutuu velekkoa ottamaan. Kirjoittihan se sen nimensä, mutta se oli vähän vastenmielinen, mutta siitä huolimatta sitten minä jäin kaupungille pelkästään, Kuopion kaupungille. Ja velipoika jäi sitten, vävy jäi tuonne Metsäliittoon. Niin semmoinen oli se alku. Vuonna 1976 tuli ensimmäisen kerran joitakin työmaita tekemään. Mutta sitten itse omaa uraa on alkanut vuonna 1978. Ja sitten melkein samoina vuosina niin sitten oli pysyviä työsuhteita ja urakkasopimuksia Narkopin kanssa. Pääasiassa miestyöakkuna oli kaikki ja olipa se niin, että oliko muutama vuosi aiemmin, niin viimeiset työmaat korjattiin hevosella. Jotta ei sen kauempana ole tämä metsätalouden historia niin kuin lähtökohtaisesti lähtenyt. Että aika vaatimattomasta olosta se on lähtenyt. Ja kaupungillakin oli varmaan noin 30-40 miestä talvisin töissä. Ja tietenkin iso helpotus sitten, kun tuli koneellinen korjuu siihen mukaan. Joukon ansiota se paljon oli, että minä pärjäsin niin kaikkia huvilatonttia ja muita. Se sijastiettely rospuuttoaikaa sain ajaa niitä poikkeja. Ei mulla mottoa sillä ollut, mutta kummin niin, että työllisti. Ei tarvinnut hallin takana olla kone. Sehän se tärkeä on metsäkoneella, että se on sillä puun juurella metässä eikä tuossa hallin takana. Siihen saamaan minä tulin sitten töihin, että se oli niin kuin, se kaupungin sopimus oli ainut, millekä tehtiin töitä silloin. Ja se oli sitten, silloinhan oli jo niin kuin tämä kaupungin pomo siinä niin kuin ihan alakuhäkärössä se Make mukana siinä. Eihän tässä on monta vuotta, kun Jouko jäi eläkkeelle, että oli niin kuin, pitkä on niin kuin minun kanssa tuttu sille, että hyvin pitkä historia sillä tavalla on. Se kun aika hiljasta niin kuin ne kesäkauet sitten siinä, kun tehtiin sillä samalla koneella, hakattiin ja ajettiin sillä 15-sella, niin sitten, että mitä sitä sitten niin kuin kesällä tehtäisiin, niin Makehan sitten nokkana poikana yritti ja ihmisenä, niin sehän osti sitten kuorimakone. Scanian päällä oli VK16 niin kuorimakone sitten ja siinä oli niin kuin oma nosturi ja hytillinen nosturi, tietysti vähän matala piti meikälle sinne ollut vähän kyyryssä siinä, mutta kuitenkin niin, että sillä pystyi nostelemaan puita pinosta, niin kuin, ja pinosta ja kuorittiin. Eli ne kuorittiin niin kuin tuonne halkotarhalla niin kuin polttopuut
kuorittiin siihen aikaan. Ei mennyt minnekään niin sellutehtaalle eikä muualle, mutta se oli semmoinen niin tyylitti muutamia tuhansia, mutta kesässä aina kuorittiin. Se oli semmoinen täydentävä kesän tyylistä ja sitten, että se oli, kesällä olisi muuten ollut hiljasta ja Marttikin sitten halusi niin kuin varmistaa, että mullakin on töitä sitten, että ei tarvinnut muualta lähteä ehtimään, eikä ole tarvinnut ehtiä, että kyllä on ollut töitä. No niin, tässä pitää olla lähestymässä Suoren rantoon ja yritetään sompailla tuohon laituriin kiinni. Sinun varuilta on tuo ajokonemies sillä vastaanottamassa, kun joskus tähän on niin kovaa sivutuilta, se viipi tätä purkkia kyllä ihan mielin määrin. Nyt ei ole onneksi ihan pahin tämä keli, että pitäisi onnistua kohtuudella. Siinä on hinurit parkissa, ne on vielä hyvin pinnalla ja ei ole härän päivää. Katsotaanpas miten se onnistuu. Jos on paha, kun tässä tuolla oikealla puolella tullut matalikko, niin ei pysty tulemaan sitten jyrkässä kulumassa, niin tähän joutuu tulemaan vähän tällaista vinksin vonksin. Niin Pekka on sillä kansemiehenä valappaana ja tässä on nyt ihan jännimmät paikat tässä tilanteessa, kun saapiko se Pekka narusta kiinni, mutta nyt taitaa jo ajokonemies olla se valappaana, mutta tässä pitäisi olla mitään ihmeellistä. Vähän jarruvaa siitä, että saapi Pekka kerkki narusta kiinni. Keulan kun saapi kiinni, niin sitten ollaan jo voiton puolella. Tässä on just se jännitilanne, että pysyykö Pekalla tuo köysi tuossa keksin päässä. Vanha konkari, se näkyy onnistuvan ihan hyvästi. Eikä onneksi ollut paha tuuli. Siihen se taitaa mennä, kun vähän sahattaa eestakaisin tässä. Annan torvella merkin, kun mennäs tuo ajokone ottaa kiinni, mutta ei tässä tarvii ottaa. Sitten peränaru kiinni. Silloin ollaan satamassa, sitten vielä keulaan tullut tuo lisää naru. Elastoksessa karkkolia etästä. Vielä kuuluu semmonen merkki kolahus, kun Pekka polkasoo tuohon akkukotelon kannelle, niin kuuluu kolahus, ja silloin minä tiedän, että takanaru on kiinni. Joo, siihenpä sitä tultiin. Kello on 15.18. Niin, että onhan tämä jonkun verran muuttunut siitä, kun silloin 90-luvun alussa ensimmäisiä suorasavuotoita tehtiin, niin silloin asuttiin teltassa. Lainavenneet oli silloin, isäukolta oli lainassa ja minun enolta oli vene. Niillä kuljettiin se suora ja koneet kuljetettiin silloin, niin kuin vieraskyyti oli silloin tuo niin kuin lauttorit ja muut, että siellä oltiin vaan silleen niin konemiehenä, mutta teltassa asuttiin ja kylmälaakuselle eväät ja sitten tervastulet aamusella nuotio ja siinä keitettiin kahvit ja sitten tervaspulloja ei kun puimaan savottaan. Uittomään niitä vanhoja, missä niputtivat kyllä ropsia, kahta puolta taskut. Joka just vähän aikaisemmin sanoi, että kaupungilla olisi hakkamattomia suoria niin paljon, niin mulla välähti heti, että Koivumiehen Pekka sanoi, että sulle se kävisi aika hyvin tuo nippula. Niin minähän tein työtä käskettyä, minä ostin ja sitten ostin se jalo, mikä tuolla Suosaaressa on se hinuri. Sitä kautta sitten tarjoutui mahdollisuus päästä urakoimaan UPM:lle. Pitkä aikaa se urakointi sitten meni sillä mallilla, että talvet urakoittiin kaupungille mantereessa pääasiassa ja kesät sitten UPM:lle saaristossa. No ihan ensimmäiset muistikuvat on ehkä tuolta Jalo-laivalta, mitä ollaan oltu siellä laivassa saaressa mukana ja siellä Savotassa on ollut viikonloppuretkiä, että ollaan siellä laivassa yövytty ja sitten siellä on ollut nuotio- ja makkaranpaistoa. Ja kyllähän se isä aika paljon töitä on tehnyt, onhan semmoista aikaakin ollut siihen aikaan, että
mies käy töissä ja äiti hoitaa sitten lapset. Ja vaikka ei ollutkaan alkuun yrittäjä, niin kyllä se aikamoinen vastuu oli sitten siinä ihan alusta asti. Muistan sitä aikaa, kun isä oli niin kuin vielä työntekijänä, ettei ollut vielä yrittäjänä ja teki tosi pitkää päivää silloin, että niin kuin jo työntekijänä oli niin kuin todella sitoutunut työntekijä selvästi. Martille silloin työskenteli ja teki aina joka toinen viikko aamua, joka toinen viikko iltaa. Mutta monestihan se taisi venyä sinne yli 12 tunnin päivään. Kyllähän siinä on semmoinen tarina varmaan taustalla, että ollaan isin mukaan töihin lähetty. Se on. En tiedä kummiko päin se nyt oli, että me päästiin vaan retkelle, vai oliko se, että isä otti meidät retkelle, että se pääsi töihin. Että se on ihan mahdollista. Ehkä tuo jälkimmäinen. Niin, taas se jonkin verran niitä puitakin siellä aina kohdalla. Mutta ei, kyllä mulla tosi mukavat muistot siitä on, että No on se aika spesiaalia ollut kuitenkin. niinpä. Vaikka siinä onkin se työjuttu ollut mukana, mutta... Niin, ja sitten taas toisaalta, kun hänelle on aina se työ ollut tosi tärkeä osa elämää, niin on se minusta hirveän mukavaa, että se on meille halunnut näyttää, mitä se on, että minkä takia se on niin paljon kotoa poikessa. Ja vähän sitä kun kysyttiin, että milloin tulet töistä kotiin, niin se tuumasi, että minä tulen sitten kun nenä näkyy. Kyllä. Mä oon muuten ottanut tämän kommentin itselleni töissä aina sanoo. Joo, kyllä sillä aina on näitä sanontoja riittänyt. Että tosi hyvän lapsuuden kyllä on saanut viettää. Paljon sitä niin kuin on ollut semmoista yhteistä aikaakin ja nimenomaan kun isällä oli se metästysharrastuksena, niin kyllä se aina meidät on siihen mukaan ottanut. Että, ja tosi mukava sille, että aina koko perheelläkin käytiin siellä harrastamassa. Että Ja myös tuntuu, että se on aika paljon äitistä lähtöisin ollut se että yhdessä tehdään sitten. Että niin. Kyllä se on halunnut sitten sitä yhteistäkin aikaa. Että se on kyllä semmoinen siinä mielessä perheen pää ollut. Varmasti äiti on meitä paljon yhteen nivonut, että kyllähän sitä on perjantai-iltaisin äitiltä kyselty kovasti, että no milloinkas se isi tulee ja milloinkas se isi tulee. Kyllä se on saanut sitä kuunnella ja varmasti itsekin on odottanut, että milloinkas se isäntä tulee kotiin. Niin mä oon aina todennut, no sitten kun se nenä näkyy. Se sitten. Tässä tullaan meidän polttoainetoimitus suoraan, että noilla tuommoisilla varmisäiliöillä tuodaan aina polttoainetta, saadaan koneet tankattua ja laivatkin tankataan nuista. Ja säiliöauto tuopi aina tuonne mantereeseen, kun viiän on säiliöt ja tänne tuodaan sitten ja nostellaan tuonne suoren puolelle maille ne. Ja siinä on yksi vaihe tässä erilaisuutta kuin mitä on tullut. Että pitää varata niitä pönttiä sen verran paljon, että ei natsaa muuten nuo toimitukset, että jos se on 1 tai 2 pyttyä, niin se on sitten ei mene kuormille ja ei tule toimitukset. Siinä on kumminkin aina useamman päivän toimitusaika ennen kuin tullut polttoainetta. Niin semmoista pientä järkkäilyä, mutta kyllä se onnistuu. Kippari joutuu tässä huilia ottamaan sen aikaan, kun lastas on käynnissä. Tässä on niin matala ranta, niin tässä pitää kohta käydä siirtämässä laivoa. Niin ei jää pohjasta kiinni. Mutta muuten tämä lastuu aika tämmöistä ruoanlaittoa ja lepiä, potatin keittoa. Sitten tuossa kun ollaan matkalla, niin sille on kansimiehellä tuossa vastaava homma. Kansimies on niin innokas, se kävi välillä tuossa jo huilatessa lastoomassakin. Pekka on niin topakka, niin se on lastuumiehenäkin sitten siitä. Muistan sen ajan, kun tuli puhe, että lähtisikö se isi siihen yrittäjäksi sitten jatkamaan Martin työtä, niin kyllähän se oli niin kuin todella mietinnän paikka siinä tilanteessa, että ei se mikään itsestäänselvyys kuitenkaan selvästi ollut. Että meidän iskää taisi vähän jännittää se ajatus siitä ja sittenhän se ottikin Pekan siihen kaveriksi myöskin, että se tuli vähän siihen taustajoukoksi tukemaan ja kuitenkin teki sen päätöksen, että lähti sitten siihen yrittäjäksi. Onneksi ja sen jälkeen se päivä tuntui vaan vähän pitenevää, että teki edelleen sitä samaa pitkää päivää mitä siihenkin asti, mutta sitten ne toimistohommat jatku sitten kotona vielä päälle. Että 2009 sitten yritykseen tuli toinen moto ja vähitellen siitä tuli sitten lisää henkilöstöä. Siitä sitten UPM-urakointikin alkoi kääntyä ympärivuotiseksi, että siellä urakoitiin sekä kesällä että talvella.
No kyllä siinä kymmenkunta kuormaa tätä mäntytukkia mahdollisesti sopii. Se on joskus 12 kuormaa, mutta se on sitten niin kevyempiä puuta sitten. Tämä on painevuotama, niin varmaan 10 kuormaa riittää siitä. Katsotaan tuon lastimerkkiä ja seurataan tuossa. Nyt tehdään suht kohtelisti, niin ainakin nämä ajokonemiehet ja nämä konemiehet tekevät niin semmoista siedettävää päivää, että ei teillä niin nämä konemiehet yövyt tiellä suoristossa. Hinurissa pystyy olemaan yötä tuolla. Kaikissa useampi nukkumapaikka on tuolla, mutta nyt on ne järjestetty sillä tavalla, että tehdään ihan normaali työvuoroa, että kuskit tulloo tänne, sanotaan 6, virkeimmät tulloo 5 ja 8 tuntia topakasti töitä ja sitten kotiin. Että meillä laivamiehillä on olla eri rotu, että se ei niinku ole, meitä ei lasketa siihen. Että meillä on taas tämä vanha taktiikka, niin sehän käypi meille vanhalle uudelle hyvästi. Mutta nuoria on ajateltu ja illassa on se ihan järkevempi, että on sitä paljon niin kuin ihan sitä muutakin tekemistä kuin tätä työn nuusoa sitten täällä. Tykkäävät varmasti siitä paremmin semmoisesta. Jessellä koko ajan tuntui, että se oli niin kuin itsestäänselviö, että se lähtee tuohon metsäkoneen hommaan niin kuin minun näkökannasta. Ja niin kuin siitä ei sillä se enempää keskusteltu, että se oli niin itsestäänselviö. Se lähtee sinne ja pöllikouluun sitten. Joo, eli nytpä ajellaan tuohon meikäläisen kotipihaan. Että tuli mieleen, kun historiaa videoa kuvataan, niin pitäähän se nyt käydä katsomassa meidän historiallista ajokoneetta. Että mulla on täällä pihakoneena tuo meidän vanha keltavihreä 15 ajokone. Että sillä kaunokaisella minä olen työurani aloitellut, niin kokeillaanhan lähteekö meidän vanha rouva käyntiin. Että mä oon isälle rakas kone ja se on aina sanonut, että se on pappa. Niin mä just oon sanonut, että minun mielestä se on kyllä naispuolinen ennemminkin, että kyllä se on mamma ennemmin. Siinä on kuule kovaa kina, että kumpiko se nyt sitten on. Vähän se aina tietysti nostalgista on, että vaikka se silloin nuorena poikana vähän kiukuttikin vanhalla koneella ajella, mutta kyllähän se aina yhtä nostalgista on, kun sopivissa määrin saapi tällä ajella, niin vähän se hyviä muistojahan se herättää. Niin, minä kaksoistutkinnon kävin ravintola-alalle alkuun ja sitten niitä hommia tein jonkun aikaa. Ja ei se ollut ihan oma juttu ja metsä toki on aina ollut semmoinen itselle läheinen asia. Ja sitten tietysti kun isän työtä seurannut sivussa ja välillä käynyt siellä koneen kopissa kyyvissä ja siellä ehkä joskus päässyt ajamaankin sitten sillä koneella, niin on se aina kiehtova ala ollut silleensä, että ei ole ehkä osannut niin kuin vaan hakeutua sille alalle. Ehkä johtuu siitäkin, niin kuin, että mitenkä naisiakin on vähän tällä alalla ollut siihen aikaan, kun mitä minä olisin lähtenyt opiskelemaan. Ja kyllä isä joskus harmitti, että miksi minä en ole sinua niin kuin rohkaissut tälle alalle lähteä, että ihan niin kuin aikaisemmin, että ihan olisi ollut mahdollista. Ja mä olin vaan lähinnä semmosena just metsäretkinä ja viikonloppuna ja perheen kesken kun käytiin, niin ehkä se ei multa sitten jostain syystä mä en pitänyt sitä edes vaihtoehtona. Yritys oli silloin toki paljon pienempi ja mä en itteni nähnyt, että mä olisin niin kuin metsäkonekuljettaja. Lähin siihen ravintola-alalle ja se jotenkin oli mulla semmonen itsestäänselviö jostain syystä. Yritys oli kasvamassa ja isä sitten ajatteli, että no onhan täällä perheessä yksi, jolla on vähän ei niin nykyinen työ ole niin kuin mieleinen, niin sitten se soitteli mulle. Mä taisin olla just työvuoron päättänyt ravintolassa ja soitti mulle, että olisi tarvetta paperihommiin apua, että sais ne sitten hoidettuakin. Ja osasi isikin pikkuhiljaa keventää sitä ja jakaa sitä vastuuta sitten koko ajan lisää. Jonna sitten enemmän otti niitä toimistohommia pikkuhiljaa. Ja Jessehän on ollut ihan junnusta asti mukana tuossa, että se oli konekuskina ja ehkä vasta tuon toimitusjohtajuuden myötä, niin ainakin minun näkökannasta, niin toimitusjohtajuuden myötä sitten ottanut enemmän sitten roolia muusta yrityksen pyörityksestä ja yrittäjä itse on sitten
vähän ruvennut enemmän valikoimaan niitä töitä, että pikkuhiljaa siirtyi siitä konehommasta pois ja lavettikuskiksi ja sitten laivakuskiksi. Jonna tosiaan kun tuli mukaan, niin mä ensin sanoin ihmisille, että Jonna on vähän niin kuin mulle vasen käsi. Sitten mä oon tässä todennut, että oikeastaan se, kun minä olen oikeakätinen, niin kyllä se ennemminkin oikea käsi on. Jenni on vasenkätinen, niin Jenni voi olla se vasen käsi. Niin sitten molemmat kädet on vahvoja. Tästäpä lähdetään liikenteeseen saaren puolelta ja kohti Tuussamen Pajuusalmea. Se on reilu 2 tuntia, kun ollaan siellä kohteessa perillä. Riippuu minkälainen on tuulta. Vaikuttaa, että tuolta aika synkkä pilvi tunkeutuu tuolta selän takkoa. Katsotaan miten se menee sitten. Joo, no minä vuonna 1988 tuli armeijassa ja nuopuri isännällä oli meitokone ja kysyi, että lähdetkö kokeilemaan sitä hommaa. Ja tässä sitä ollaan vieläkin kokeilemassa. Ja 97 tuli Makeille ja sitten Make kun jäi eläkkeelle, niin Jari osti firma ja minä menin osakkaaksi siihen. Ja sitä rataa on tässä oltu. Ja kaikki mahdollinen mitä tässä laivalla, eli konehuoneessa huoltohommat ja nuoja, ruumanpuhistukset ja lastaus ja purku ja kaikki mitä nyt tähän vähän kuuluu. Että on paljon vaihtelua, ei tylsisty. Mukava täällä olla. No se on tämä yhteishenki tiellä tietysti vesille ja muuten niin kaveria ollaan kaikkien kanssa, että yhdessä tehdään. Että. Ei sitä niinku äkkiseltään ymmärräkään, että miten paljon joka vaiheessa menee enemmän aikaa tuolla saaren puolella. Tuusniemeltä, jos Riistanveelle kuljetetaan kalusto, vaikka olisi yhtä kyytiä tehty se, niin kyllä kai siinä 2-3 vuorokautta menisi siinä siirtymässä. Että eihän sitä autolla pitkään aja, mutta sitten kun me lähdetään tuo kalusto kuljettamaan, niin meidän pitää ensin seilalla tuonne Varistaipaleeseen ja jouduttaan vähän lauttoja irrottelemaan toisistaan ja aina yksi pala kerrallaan sitten sulutellaan siitä, että siinä sitten pitää olla vähintään 2 henkilöä vielä kuljettamassa sitä lauttaa sitten eteenpäin, että siinä helposti männöö siinä sulutuksessakin päivän aikaa ja siinä on kuitenkin oltava helposti 5-6 henkilöä niin kuin tekemässä sitä hommaa, kun monessa vaiheessa tehdään, että joka vaihe kun erikseen sitä sulutellaan, niin pitää osata tietyllä tapaa toimia, niin siinä se yhteistyö korostuu, että osataan oikealla tapaa toimia ja osataan toimia turvallisesti. Onhan meillä niin kuin aivan huippuporukka kaikin puolin töissä, että meillä on aivan älyttömän motivoitunut ja taitava henkilöstö, niin se ei nimenomaan tuommoinenkaan ole ihan yksiselitteistä, että pistäkähän sitä vehkeet läpi, että siinä on niin monta vaihetta, mitä pitää huomioida. Että käytännössä henkilöstö yhteistyössä suunnitteli se homma ja ei siinä niin kuin itse tarvinnut paljon puuttua siihen hommaan. Että tuommoisissa tilanteissa se vaan huomaa, että mitenkä isossa roolissa se on se motivoitunut ja ammattitaitoinen henkilöstö. Vuonna 2022 Kuopion kaupungin urakat oli kilpailutuksessa ja siinä kävi sitten sillä tapaa, että pitkäaikainen yhteistyö päättyi siinä. Mutta onneksi UPM:n urakointi oli jo vakiintunut semmoiselle tasolle, että pärjättiin siinä sitten ilman niitä kaupungin töitäkin. Ja jonkin aikaa UPM oli ainut urakanantaja, mutta nykyisellään meillä on kyllä useampia urakanantajia. Varsin niin tuossa työpuolelta, kun mitä niin kuin luvataan tehdä, niin se tehdään sitten kunnolla, että sitä ei jätetä puoltiehen. Vuosikymmeniä jatkunut yhteistyö metsätyö Markopin kanssa on sujunut erinomaisen hyvin ja hommat on tehty sillä tavalla, kun on sovittu. Ja erityisesti tässä saaristopuun korjuussa niin tässä on monentyyppisiä haasteita. Ja tietysti se turvallisuus meille UPM:ssä on ykkösjuttu ja siellä tämmöinen vuosikymmenten kokemus sitten näillä vesillä kun on liikuttu, niin se lisää sitä turvallisuutta myöskin, että tietää, että missä voi toimia ja millä tavalla. Ja sitten myöskin tämä asiakaskokemus, että se työnjälki on semmoinen, että metsäomistaja myy meille sitten seuraavallakin kerralla puita. Ja se on tämän metsätyö Markopin kanssa onnistunut erinomaisen hyvin, että
meidän asiakkaat antanut hyvää palautetta Metsätyö Markopin korjuujäljestä ja meidän asiakassuhteet jatkuu niin kuin vuodesta toiseen erinomaisen hyvin. Mikä puunkorjuuyrityksen sitten onnistumisen tekee, niin se on tietysti osaava henkilöstö ja osaavat kuljettajat, että ne on täysin keskeisessä roolissa kaikessa tässä puunkorjuun onnistumisessa. Pikkuhiljaa tullut sitä, mitä yritys on kasvanut, sitä enemmän tullut sitten niin kuin sitä muualtakin porukkaa ja nimenomaan just ammattikoulusta paljon suoraan. Että meillä on tällä hetkellä varmaan 60% henkilöstöstä on tullut koulun kautta. Taisin tulla johonkin kesälomaan tuuraajaksi suoraan ja heitettiin vaan koneen kyytiin. Siitä pikkuhiljaa sitten vuorokaverit opasti ja neuvoi aina erilaisia tapoja, että mitenkä he hoitavat asiat. Ja sitten kun sieltä aina nappaa itselleen semmosia mieluisia ja toimivaksi todettuja tapoja, niin siitä se sitten alkaa. Ja kun tulee positiivista palautetta maanomistajilta ja vuorokavereilta ja yrittäjältä, niin sitä tietää silloin, että suurin piirtein jotain oikein tekee. Markopilta jäin, että viime talvena eläkkeelle työmies tässä ajokoneen kuskina oli, niin se oli kyllä mun semmonen tuki ja turva tässä hommassa, että siltä aika pitkälti kaiken oppinut ja voi sille vieläkin soittaa ja soitankin, jos tulee joku kinkkinen tilanne, niin sille mä soitan ja kysyn apua. Se on hyvä, kun tullut aina niitä nuoria, että niille voi opettaa ja niillä ei ole ommokin oppia, että ne neuvoo jo vähän meitäkin siitä. No niin, tässäpä lähestytään pikkuhiljaa Pajusalmen rantoon. Ajellaan tässä matalassa. Kissun niin pysyy tässä reitillä kohtuudella. Hyvä keli on tullut, Tyynessä on tässä kohtaa. Siinäpä se Pekka valmistautuu naruhommiin kohta, tempassoo sieltä narua kiinni. Sitä on näköjään matkustettu tästä. 2 tuntia sitten lähdettiin liikkeelle. Se on vähän reilu 2 tuntia mennyt, ennen kuin ollaan kiinni tuossa vastatuulta oikein. Matkalla vähän tuli semmonen saikkuuro into. Siitäpä sitä. Veto pois välillä, kun tehdään liian kovaa kyytiä tuolla. Varmaan kanssa mennä lilluu aika pitkään vauhillaan. Eipäs ole ihan kaikki puut rannasta hävinnyt vielä. Kyllä on tämä kurma soppi. Siitäpä sitä vaan valutellaan. Että ihan ton taloppiin viereen, niin päässyt siitä aloittamaan purkamista. Nytpä se pitäisi olla oikealla kohti ja sitten ruvetaan sahaamaan vaan persettä rantaa. Niin, että aika se kun hinkkuu, niin siihen se hierraattuu ja sitten jää semmosen 3 metrin pihan ainakin. Kyllä enemmän niitä rannat, kun niin matala on tämä. Se kirjatapas ylös. Lääkärin käsialalla vielä tehty sitten, se on perun kanssa lehtetty. Käsialan perusteella vaikka lääkärin. Se on selvä peli. Sillä ainakin itse miettii sitä, että ainakin siltä ajoilta kun oli niin kuskina, niin sitä ajattelin, että kun Suoristossa oli sen kesän, niin sitten se oli helpotus, kun pääsi sen mantareisen autolla ajamaan sitten sen koneen viereen. Niin sekin on varmaan semmoinen ihan omalla tavalla se vaihe mukava sitten. Sitähän joskus höpisti sitäkin, että kun suorasavotolta päästään poikki, niin sitä lavetin niin sitten puuhun kiinni narulla, että ei karre kukaan. Tavoitteena olisi, että minä rupesin pikkuhiljaa Jessen hommia tekemään, että korjuuohjausta ja laatua enemmän ja sitten Jenni tulisi vähän tähän minun tilalle, että minä rupean perehdyttämään pikkuhiljaa Jenniä sitten näihin minun hommiin ja Jenni tekisi sitten minun hommat ja Jesse pääsi sitten ihan johtamishommiin siihen oikeaan, mikä toimitusjohtajan hommaan kuuluu. Mukava, että on innostusta nuorisolla jatkoakin tätä touhua ja sitten Osso niin kuin itsekin joudutaan pikkuhiljaa tässä hellittelemään. Että ensi vuonna tullut 60 mittaria, vaikka ei niihin nyt sanota laivamiehet, eihän nehän on nuoria vielä 75, 80, mutta katsotaan sitä sitten. 1-2 huomaa, että kun on mennyt semmoisia kohtaisia Savotuomme, missä on jo itse hakannut auki ja tämä nuori polovi on mennyt tekemään harvennuksia sitten sinne, niin se on vasta, että onko sitä aika vanhaa varmaan itse. Ja ainakin se, että mehtä kasvaa sitten.
Niin, että kyllä minusta on ihan mukava jatkoa tämä Juhan kipparointia, että nuoriso jatkaa sitten tuota Markopin kipparointia, niin siinäpä sitä on niin, että ei kun vaan täysille.